Agile Coachingin arvot ovat joustavuus, proaktiivisuus ja välittäminen. Ja se näkyy joka päivä arjessa meidän toiminnassa asiakkaan suuntaan. Eli välittäminen tarkoittaa sitä, että jos asiakas meille lähettää tilauksen, niin meillä on aina henkilö, joka asian vie loppuun asti. Meillä se tilaus ei jää kellumaan mihinkään, vaan asiakas saa aina sen vastauksen, mitä haluaa, ja tiedon tilauksesta, tilauksen statuksesta ja muista asioista, mitä asiakasta saattaa mietityttää. Proaktiivisuus tarkoittaa sitä, että haluamme olla auttamassa asiakasta jo ennen sitä tilauksen tekemistä. Eli haluamme olla siellä suunnittelussa mukana, haluamme olla auttamassa, neuvomassa, miten kannattaa toimia. Ja joustavuus tarkoittaa sitä, että pyrimme olemaan mahdollisimman joustava, jotta asiakas kokee saavansa meiltä mahdollisimman parhaan palvelun. Joustavuus ei tarkoita sitä, että joustetaan joka suuntaan, vaan joustavuus tarkoittaa sitä, että yhdessä löydämme ne keinot, millä tavalla asiakas saa toimivansa lopputuloksen.